Oikein mahtavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä esittelen mun uuden crossin ja mun ajovarusteet ja käydään myös vähän ajelemassa. Joten eiköhän aloiteta ensimmäiseksi tästä mun uudesta crossista. Eli tosiaan tässä on mun uusi crossi Yamaha YZ 80 ja 2 tahti. Joo, ja tosiaan tää on sitten jo vähän tehokkaampi vehe, mitä mulla on tähän mennessä ollut. Ja tää on siis Yamaha, eli laatumerkki. Ei enää mitään kiinalaisia. Päästään kunnolla ajamaan. Tätä on jo viritelty vähän tarroilla. Tää on ihan hienon näköinen. Ja tosiaan täältä löytyy tuntimittari. Joo. Ja sit siinä on tuo virtanappi. Ja on se kyllä komia pyörä oikeesti. Kiva päästä vihdoin ajamaan kunnon vehkeellä ja semmosella, mikä ei hajo heti käsiin, koska tää on rakennettu siihen, että tällä hypitään ja tehdään kaikenlaisia muita juttuja. Niin, tää ei ainakaan pitäisi hajota käsiin. Mutta joo, tämmönen pyörä. Tosiaan mun ajovarusteet on nyt tässä autossa lähtöä varten. Eli mun ajovarusteihin kuuluu kypärälakki, sitten Sinisalon ajotakki ja ajohousut. Sitten tämmönen paita, minkä voi laittaa siihen päälle ihan vaan siisteyden takia. Sitten multa löytyy ajokengät ja kypärä tietysti. Ja kypärässä mulla on GoPron pidikkeet kiinni ja sitten ajohanskat on vielä täällä. Eli joo, siinä olisi mun kaikki ajovarusteet ja motocrossissa oikeastaan tärkeintä on ajovarusteet, koska turvallisuus ensin. Mutta joo, seuraavaksi olisi aika lähteä vähän harjoittelemaan tuolla ajoa ja vähän jännittää kyllä. Tää on ensimmäinen 2-tahtivehe, mitä mulla on ikinä ollut, mutta eiköhän se ihan hyvin. Katsoit videon. Mä tulin tähän loppuun ilmoittaa, että mä aion pitää pienen syysloman nyt YouTubesta, eli pienen tauon. Ja mä palaan 24. päivä tätä kuuta, joten eiköhän me nähdä silloin.